No niin, lähdetään taas fiksailemaan sitä käynnistysongelmaa. Autohan tuli takaisin joku aika sitten jo. Mä oon odottanut osia tässä näin ja aikaa ruveta vaihtamaan niitä. Nyt on osat kasassa. Se mitä mä nyt rupen tekemään on tuo, eli älyt lähtee vaihtoon. Siinä oli semmonen vika, että auto luulee koko ajan, tai äly luulee koko ajan, että auto on 70 celsiusasteinen. Ja mullahan on täällä valmiina nyt, että tää on siis remanufactured osa. Ja se pitäisi vaihtaa tonne, että kun irrottaa tuolta älyltä johdon, niin sen pitäisi näyttää -40 astetta ja se vaan tipahti siihen 70, eli sen takia se ei ole tuossa lämpöanturissa ja se lämpöanturikin vissiin oli mitattu. Onks tää nyt ihan oikeesti niin helppo ottaa täältä irti, että täällä on vaan tuollaiset klipsit. En ottanut vastako toi ilmanputsarin kotelon tosta pois edestä, niin ja se on, jos se näin on, niin noi klipsit auki ja johdot auki. Sitten se on kyllä todella tehtykin vaihdettavaksi. Mut otetaan nyt noi akukengät irti. Näissä on suht koht hyvin merkattu nää. Eli punainen ja sininen tulee noihin ja valkoinen ja musta tänne. Ja noi, kun niitä lähtee irrottaa, niin täällähän ne selviää sitten ne värit. Siinä on valkoinen ja siellä on sininen ja punainen on tuolla noin ja musta on sitten siellä kanssa. Eli ne paljastuu vasta kun ne on repynyt irti. Siinähän oli semmonen homma, että ilmastointi ei toiminut ja mullehan sanottiin, että kompura on vaihdettu. 167 000 kestänyt siellä. En tiedä kuinka kauan on ollut pois pelistä, mutta se oli nyt se, minkä takia ei saa kylmää kabiiniin. Eli kompurasta vuotoja ja setä sanoi, että ei kannata lähteä hommaamaan tiiviste. Kompurahan sijaitsee tuolla noin. Eli ilma suodatin pois ja sitten sen näkee sieltä vähän paremmin. Ajan säästämiseksi mä olin tästä jo ottanutkin toi hihna irti ja itse asiassa linjatkin irti ja itse asiassa pultitkin irti, niin sehän voidaan ottaa tuolta noin. Nyt sit helvettiin. Ei tarvitse turhan katsoa pulttien vääntämistä. No niin, nyt se on poissa. Tossahan se on. Ja siinä on uusi vieressä. Näyttää samanlaiselta. Tommonen Four Seasonsin kompura se on ja sen pitäisi olla valmiiksi öljyt sisällä ja ei muuta kuin plug and play. Jos joku haluaa ruveta harrastelemaan ja yrittää tiivistää toi uudestaan, niin siitä saa halvalla. Noniin, siellä on uusi kompura paikallaan. Ei ollut tuossa Heinesin manuaalissa mitään, että kummoseen momenttiin ne väännetään, niin se väännettiin siihen irvistysmomenttiin sitten. No niin, siellä on uusi paikallaan ja toi on tuossa hollilla. Mennään kattoo auto sisällä, kun tässä on tämmönen proseduuri, mikä pitää tehdä. Elikkä ekaksi pitää laittaa virrat päälle, yrittää startata ja sitten jättää virrat päälle. Sen mä kerkesin jo tekemään. Ja nyt sitten odotellaan, että valoja vähän sammuisi. Siellä on nyt ihan kaikki mahdollinen. Jaha, tässä pitää 10 minuuttia odottaa. Tästähän saa pitkä video. Tässä kun oli kerrankin aikaa lueskella näitä ohjeita, niin tätähän saatana proseduuria tehdä tässä vaikka kuimot kertaa. Security-valo kävi päällä, sitten lähti pois ja sitten kokeillaan.
vittu, sehän lähti käymään. Se käy ihan normaalisti. Service ensin suunvalo siellä palaa. Mut niin tuossa sanotaankin, että nollaa sitten ne vielä, jos semmonen tapahtuu. Noniin, on ollut vähän kylmempi yö, niin katsotaan millainen tämä kärry starttaa. Meinasin lähteä nyt töihin tämän kanssa. Katsotaan sitä starttia. Sehän lähti kun palmualta käymään. Ei muuta kuin kovaa ajoa. No niin. Mä tein tuohon kaapioveen, mikä toimii pöytänä, niin tommoset asetit, miksi noista voisi sanoa. Niin saa pöydän jalat siihen ruvettua sitten. Eli harjan varresta ihan vaan 4 keppiä tukemaan sitä. Joo, se on lauantai ja ensi viikolla pitäisi lähteä sitten reissuun, kun tulee se vappu ja katsoo mikä päivä päästään lähtemään. Mut tää on nyt ainakin semmonen, mikä on pakko tehdä tästä alta pois. Mä tein vähän listaa, mitä kaikkea olisi hyvä saada tehtyä. Siinä on kyllä semmosia, mitä ei tarvii kaikkea tehdä, mutta semmoista vähän tydulistaa. Tosta mä napsasen vielä johdot poikki. Mä oon liittänyt jo tuolta toisesta päästä, mutta mä pistän sen tosta noin liittimellä. Ja sit mä saan tehtyä tuohon korkkiin reijän ja ujutettua letkun ja liittimen siitä läpi tai letkun ja johdon siitä läpi ja sitten laitan ne liittimet kiinni, niin sitten mulla on tosta toi setti läpi ja sitten hakee vielä toisen tällaisen näin, niin sitten se voi aina vaan nostaa pumpun sieltä pois ja korkki on koko ajan tietysti tässä näin ja laittaa uusi astia ja tää korkki säilyy täällä koko ajan. Noin. Siinä on läpi. Täytyy tehdä vielä vain liitoksen loppuun. No niin. Ne olisi nyt siellä. 2 reikää piti porata tonne ja nyt pistin tonne vähän vettä ja toi olisi saanut olla hiukan enemmän tuolta päin ja ehkä isompi reikä, niin se olisi helpompi laittaa toi matalapainesäädin tohon noin. Toi matalapainesäädin pullo meillä oli valmiina. On muuten törkeä hintainen tommonen pikkupullokin, jos se joutuu ostamaan. Mutta toi matalapainesäädin, niin tää maksaa vajaa 20 ja siinä on toi mittari, niin sehän on tämmöisessä käytössä ihan hyvä, varsinkin kun on toi teräspullo, niin näkee sitten. Ja täältähän nyt vesi juoksee. Korjeeksi se muuten, joo oli mulle kun paikka. Ei mene ton, mihin sattuu. Pitääks tämä tulppa? Näyttää pitävä. Olles good. Entäs tämä? Sieltä pamahti. Mites muuten tämä? Jaha. Aika hentonen toi. Oliko se taas yllätyssormi? Aika hentonen toi liekki tossa. No joo, kyllä se lämpee, ei siinä mitään, mutta kun mä mietin, että pitääkö tonne yläosaan vielä laittaa pelti. Että lämpeekö se niin paljon, mutta ei se kyllä lämpee. Ei. Joo, se voi olla tollain. Jaha,
Noi LVI-työt sisälsi nyt tällä kertaa kaasuhommatkin. 2 tuntia oli siihen arvioinut. Hylly, niin siinä sisältyy toi hylly. Ylähyllyn pellitystä ei tarvitse tehdä. Testaus tehty. Jumalauta, tää etenee hei. Ja siinähän oli tosiaan mahdolliset korjaukset 3.1. Ei korjailla nyt mitään. Sitten olisi toi pöydän tekeminen. Siihen mä jo tein ne asetit. Nyt on pöydässä jalatkin. Ei tuolla on noin. Asetiksi mä taisin niitä sanoa tuossa aikaisemmin. Kyllä se ihan tukevaa. Itse asiassa nyt kun siinä on 4 jalkaa, niin tällä jälkikäteen taas mietiskelin, että senhän olisi voinut kyllä tehdä toi kaapin ove, hakea vaan uudet saranat ja tehdä siitä ihan normaalisti aukeavan, mutta pistää sitten saranat tollain noin siihen, että siinä on niinku nouseva se, siinä on niinku tupla etupaneeli ja siitä nousee toi pöytä. Niin, koska tämähän ei nyt rasita noita saranoita mitenkään, kun siinä on 4 jalkaa, niin ehkä sitten jossain kohtaa. Täällä on roskiski jo näköjään ilmestynyt. Sitten kaikennäköistä tällaista pientä niin kuin tonne kahvaa ja tohon kahvaa ja tohon tommosen koukkurivistön ja siivoilin ja putsailin paikkoja. Niin. Tällä kun tätä autoa nyt kattelee tässä näin, niin eihän tää niinku ole juuri muuttunut miksikään. Rakenteellisesti ei ole mitään muuta kuin toi keittiö tuossa. Otetaan nyt vielä huomen pätkää, kun mä saan toi maskin tohon paikalleen. Niin keskiviikko Turusta Tukholmaan iltalaiva ja siitä ajatuksena mennään Itämeren ympäri. Noniin. Nyt on uusi maski paikalla. Tai mikä uusi on, kun maalattu. Mun mielestä sit tuli ainakin huomattavasti paremman näköinen kuin niillä muovikromeilla. Kromi on metalliosis ja muoviosat on muoviosia. Ei muuta kuin pakkailemaan.